Mitäs suurta mun pitäis nähdä täällä? Tulivuoriko? Olen paljon muutakin kuin tulivuori. Tervetuloa Varjonmaahan, Kibori. Joo, tervetuloa. Mitä on tekeillä? Ei huolta, Kibori. Täällä on vain ystäviä. Minulla on suunnitelmia krokotiilien varalle. Hyvin suuria suunnitelmia. Mun luultiin hävinneen jo, mut pian nähdään vaan. Kun liekeistä mä nousta saan kaiken voittamaan. En uskonut mä itse, et tuun taas nousemaan. Uuden tilaisuuden saan ja nyt mä käytän sen. On suunnitelma. Sä kerrothan sen. Mun suunnitelma. Niin erikoisen. Totelkaa vaan, kun käskyt jaan mun suunnitelmaan. Me kokoon saamme eläimet Varjomaalta. Ne alistamme vain valtaani muun. Ja kun on joukkomme täysi, voiton viemme viimein. Sen te näette lehdessä jylhämaan, tulemme me juhlimaan. Mun suunnitelma, näin tapahtuu. mun suunnitelma, Se toteutuu. totelkaa vaan, kun käskyt jaan mun suunnitelmaan. Mun suunnitelmaan, Juoni selkenee. suunnitelmaan. Se aukenee. Totelkaa vaan, kun käskyt jaan. Mun suunnitelma.